Som, joka oli ensimmäisen ottelun paras pistemies. 5 sekuntia heittokellossa ja kaadunpaskat ei ole käynyt oikeastaan kovinkaan lähellä tuolla ollenkaan. Sieltä sitten Mikael Laihonen taistelee ja loppujen lopuksi Colin Malcolm tekee siitä 2 pinnasta. Laihonen laittaisi kyllä tuon levypallon Ahola. Ja loppujen lopuksi Aholan syötön nappaa Okkojärvi. Okkoja menee siinä sitten loppuun asti. Ja tilanteen seuraa hyvin. Colin Malcolm on kädet suorana ja antaa Ventonimen rauhassa tehdä liikkeensä. Nyt käy sitten Colin Malcolm sieltä sitten tällä 100% linjalla. Antti Niskanen. Colin Malcolm. Se oli kyllä... Nyt yllätettiin lahtipasketta, on kyllä housut kiintuissa, eli... Malcolm. 8 sekuntia heittokello. Ja jälleen erittäin korkealta kyllä viimeistelee Colin Malcolm. Ei iske palloa alaspäin, vie vaan sen sinne ylös ja sen jälkeen... Tämän pressin karhubasket purkaa kuitenkin aika hienosti. Ja sieltä jälleen Colin Malcolm. Colin Malcolm nostaa oman pistesaldonsa nyt tällä suorituksella 12. Ja katsokaa, mies on kyllä tuollainen aika hyvin, tuntuu nyt pelaajat liukastelevan tuossa kentällä myös. Malcolm. Ja Malcolm vasemman käden suoritus levyn kautta sisään. Näin Bojanin komennossa rakennetaan hyökkäystä. Malcolm, ja tuo oli kyllä helppo paikka tälle miehelle. Aikalisä. Toinen aikalisä, Lahti Basketball. 6.55, 40 minuuttista jäljellä. Ja tosiaan Malcolmille avautuu siinä niin selkeä väylä korille. Eli taululla on nyt 83.74, nyt se 85 karhubasketille. Tilastoissa on vain 73 pistettä, eli joku häirä pitäisi nyt edelleenkin olla. Tomi pelastaa pallon Järvelle. Ja Malcolm. Kori hyvä. Malcolm! Virheentekijä numero 30. Lahti 30. Aleksanteri Ahola ja nyt tuulokseni.